Minkä fiilikset Aake? Ihan paskat. Tervepä terve, oltiin semmoselle pienelle koskelle Olon Aaken kanssa. Sano hei. Kameralle. Hei. Meillä on uudet mikrofonit käytössä. Että äänenlaatu vähän parempi, että te kuulette mitä Aake puhuu, vaikka mä oon tossa nurkan takana ja silleen. Että siinä siellä vähän tapahtumaa ja Akson kamera Aakelle pitää hommata jossain vaiheessa tommoselle. Ei otettu isompaa järkkäriä, on se mukana, mutta se on autossa. Että se on vähän tommosta. Perhovehkeillä mennä kokeilla minkälaista se on. Aakella on kans perhovehkeet mukana. Ja semmoinen hieno pikkukoski. Lähetään näillä ja ilmoittellaan jos tulee jotain tapahtumia ja ilmoittellaan jos ei tule mitään tapahtumia. Ja mulla tällä oli yksi pikku tärppi. Tai yksi hyvä tärppi sanotaan näin. Ja onks Aake sulla ollut mitään? Ei oikein. Joo, että se on vähän tommosta, mutta vasta me aloitettiin ja uusi paikka meille. Siellä lähdetään. Ilmoitellaan jos tulee jotain. Joo, tää on vähän semmonen mesta, että kokeilla vähän omia rajoja. Ja sillä vähän mennään. Haasteellista on, mutta vai mitä Aake on mieltä paikasta? Kävi. Oi. Hankalaa.
Tällä hetkellä ei mitään tapahtumia ollutkaan. Ja ehkä tärppi. En oo varma. Tää oli pohjakala. Kala kiinni. Särki. Mutta päivän ensimmäinen. Päivän ensimmäinen kala, joka oli särki. Saisi tulla vähän joten isompi. Siellä on joten isompi. Sinne niin. Me kokeillaan. Aika siellä hienosti parkoura. Voisin mennä siihen alemmaksi. Tää on vähän semmoista, kun ei oo kahlokampeita mukana. Mulla on pelkät semmoset maiharit ja niin edelleen. Se on vähän hankala toi kalastaminen, mutta ei haittaa, jos siellä on vähän sen kastu. On kuitenkin vaihtokengät mukana. Niin edelleen. Tosta me päästään nätisti aaken ohitteen. Ai, jos päästään. Tää on vähän tommoista ryömimistä ja hankala. Mutta no, mitä sitten ei tehdä kalan perässä, jos saa sen hyvän saalin. Miltä tää näyttää? Pääsetkö jostain suht järkevästi sinne Poukamalle? Vai eikö päästä? Pääsehän tähän hyvin, kun vaan menee. Tää on semmoista kivikkoa rytäkköä. Onneksi on kengät semmoset, mitkä ei pitäisi luista ainakaan paljon. Niin
No nyt ollaan hyvissä pelipaikoissa. Ruppen kalastelee tuota alavirtaa ja on alempana kuin aaka. Vaikka kengät liukastu, mun tasapaino on aika surkea. Huhhuh. Tulee vähän sen hiki. No mitä, ruvetaan hei. Tarjontaa ja kysyntä on kova. Siellä jos joku kävi. Kyllä sen verran uskalla mennä veteen, että pääsee tänne näin. Se on vähän paremman heitomesta. Kovin kuohuin. Kaataanko siellä? Kyllä, jos kahlohoulut olisi päässyt vaikka mihin. Mutta kun ei oo, niin ei pääse. Semmoista taktiikka noihin kovimpiin kuohuihin. Heittään tonne ja katsotaan mitä on tapahtunut. Vai tapahtuiko yhtään mitään? Minä tuossa perhokalastamisessa en ole mikään pro. Tää mehän kaikki osaa. Aloittelija vastaan. Olisi pitänyt kyllä ottaa kumisaapat mukaan. Se olisi voinut vähän paremmin kahluu sinne päin. Tavoitteena olisi saada taimenen tai kirjalohen. Se olisi meikäläisen tavoite tälle reissulle. En mä tiedä minkälaiset tavoitteet aakellolla on. Onko sillä edes mitään tavoitetta tuohon kalastamissuhteen?
Mutta me katsellaan ja ilmoitellaan, jos tulee jotain. Varmasti liikutaan johonkin suuntaan tästä. Tää on aika hieno paikka. Todella hieno paikka. Mutta ilmoitellaan. Minkä fiilikset on aika? Ihan paskat. Joo, säde yllätti silleen, että joudutte mennä puun alle piiloon, mutta mene ohi pikkuhiljaa. Tapahtuma täysin nollaa ja tuosta alas lähdetään polkua kävelemään kohtaan. Katsotaan sitten toista toinen paikka, jos ei alhaalla, niin se on joku vanha mylly, missä on niitä kalaa ollut tai on. Että käydään varmasti siellä kokeilee jossain vaiheessa, jos tää paikka ei antaa mitään. Mutta tää on niinku sen verran iso paikka, että mahdollisuuksia on. Vai mitä aika? Kyllä mä ainakin koitetaan. Kokeilla onnea. Joo, ensimmäiset koskipaikat käytiin Aaken kanssa ja ei ole oikein mitään tapahtumia. Oliko sulla? Ei sinttiäkään. Niin, yksi pikku särki on tullut ja mä vaihtan tuohon virvelihommaan ja kokeillaan niillä. Vesisade yllätti ja aika kova puro on tulossa meidän ylitteen ja Aake tavalla niinku luovutti. Vai luovutitko kokonaan? Joo, kyllä mä luovutin. Multa loppui into. Joo. Mutta mitä sanot paikasta ylipäätään niinku? Tai niinku paikka on kyllä siistin näköinen. On potentiaalia. Joo. Kyllähän tää nyt vaikka käy kuvaamassa materiaalia, niin sit se miten. Niin, mutta saalien puolesta se voi aika huono ja se voi olla kans siitä päivästä riippuu niinku. Niin. Että ei sitä tiedä ja tossa ketkä noi kalastajat ollut tässä niin ei sanoo, että ei mitään tullutkaan ja silleen mitään semmoista mainitsevaa. Nyt mä menen tohon rantaan ja no ei ihan tästä, mutta vähän pidemmälle. Tossa on hyvä pätkää, niin mistä voi heitellä, kun ja kuulemma uiskentelu tässä ihan lähellä. Ja perholla ei mitään, että kokeilen nyt virvelillä. On tää kyllä hieno mesta, ei siinä. Mutta kala sais purra. Kun meillä ei mitenkään hirveän lyhyt matka tänne ole. Sais niinku joku visu nappaa. Mulla on salaatti kiinni, jee. Ekalla heitolla salaatti. Mitä näkyy? Tuo näyttää ihan kuin tuossa olisi joku murhattu kala tuossa kiven takana. Murhattu kala? Niin, katso. Missä? Tuo kivitus. It's a fish. Onko? On. Kuka sen on murhannut? En tiedä, vedetään tutkinto, tiedätkö? Nyt. No tässähän ne pyöri. Ja niin edelleen. Ja jos taimenen sais, oli kyllä ihan bueno. Olisi enemmän bueno, jos sais kirjolohen. Teis jotain sen kokosta, mikä kalaksi voi sanoa. Tossa on kala. Ihan tossa lähellä. Mun viehe menee vieressä, se vaan kääntyy. Mä näen se kala tossa mun laseilla. Se on niinku aake, se et näe sitä. Pistä lasit. Mun virvelin suora eessä. Se on ihan harmaa. En mä tiedä. Tossa toi kivi, näetkö? Sen kiven takana. No mä heitän sinne lähelle ja sä näet sen. Ehkä. Oota. Se missä mun lotto menee? Niin. Nyt sen loton oikealla puolella. En mä siinä mitään kalaa. Ja tossa lähelläkin on kala. Niin toi tossa joo. Niin. Mikäs? Se on lohi. Kirjalohi. Joo. Ei kiinnosta niitä. Se on tossa ihan maatason lähellä. Joo, mut nyt mä en pysty niinku laittamaan.
Se on tossa lähellä ja Noniin, nyt se lähti tonne päin. joo, mä osun siihen. Ei se mitään. Ilmoitellaan, jos tulee jotain. Mutta joo, se on semmoinen yksi särkitapahtuma ja ollaan ainakin nähty 4 kirjolohtaa, mutta ei ottanut mihkään. Ja mitä Saake, tuleeko jatkoa tälle mestalle? Ehkä. Se on niinku iso ehkä. Kun toi keli on vähän mikä on, vettä sataa ja rupeaa ukkosta ja me lähdetään syömään. Ja sitten, mitäs me sitten tehdään? Painutaan vittu. Ja päin painutaan vittu. Mutta joo, kiitos kun katsoit video. Ei hirveästi tapahtumia, mutta kokeiltiin. Ja nähdään ensi kerralla. Moi!